Huomenta päivää. Tänään olisi vuorossa Mitä se on päivässä video. Kun en ole semmoista pitkä aikaa tehnyt, niin ajattelin semmoisen taas tehdä. Ja mulla on tänään kisapäivä, tai enemmänkin tämmönen treenikisa, Sappeen uphill runi tuolla Sappeella juosta. Sappeen matkailukeskus. Se on semmoinen laskettu rinne, mitä juostaa ylös alas. Siinä on kymppi matkana ja tulee joku 500 metriä nousua siihen. Tästä on nyt viikko tuonne karhunkierrokselle, niin otetaan semmonen hyvä viimeistely treeni tähän. Mutta mä vedän nyt tästä kevyen aamiaisen. Voin näyttää teille, mitä mä vedän aamiaiseksi. Lähden ajelle sinne Sappeelle. Tässä on mun kevyt kisapäivä aamiainen. Muutamat banaanit. Yksi appelsiini, yksi omena. Maapähkinä voita, mihin voi dippailla sitten. Ainakin banaani tulee dippaatua ihan kunnolla. Hyvä. No niin, nyt ollaan Sappeella. Täytyisi katsoa, saanko numeron tosta kisatoimistosta. Puolitoista tuntia meni tossa autona, kun hurautin tähän aika nopeasti. Vähän ehkä tuli hurjasteltua, mutta... Tää on näköjään Salomonkin edustettuna. Hyvä Sappe. Aika lämmin keli. Parikymmentä astetta lämpöä. Hyvä. Mä tykkään. Mä tykkään juosta lämpimässä. Tässä on nyt reilu tunti aikaa starttiin. Vähän kohta ottaa jo lämpöä, niin saa hyvät kunnolla koneen auki ja herätelty. Sitten pitäisi kulkea kisassa. Katsotaan. Hyvä, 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 hyvä! Kevyyttä on! Tsemppii vielä. No niin, nyt tuli just maaliin vetämässä tässä pikku loppuverkkaa. Mun aika oli 37:40. Taitaa semmoista. Ykkössijaa. Meillä oli Halmeen Tomin kanssa hyvä skaba. Hyvä skaba siinä Tomi lähti heti ekaan nousuun, hirveet kyytiin. Mulla tietysti vähän hapokasta heti aluksi. Oli varmaan viidentenä ensimmäisen nousun jälkeen, mutta sitten tuli semmoinen loiva pitkä lasku, niin sen aikana pääsi sitten Tomin peesiin ja sitten siitä pikkuhiljaa, olisiko ollut kolmen kilsan kohdalla, niin lähdin sitten yksin vetää. Tomi jäi siinä vähän jälkeen, niin loppumatkan sitten yksin. Ihan ok kulku oli tänään, vaikka alkuun tuntui, että vielä paino toi edellinen viikko 245 kilsaa vähän jaloissa, mutta kyllä se siitä, kun pääsi liikkeelle kunnolla, niin aukesi taas. Tää on kyllä hyvä paikka treenaa Sappeen. Pitää tulla jatkossa tänne. Joskus tekee joku hyvä treenileiri. Tossa on vähän reilu 100, tai sulle 100 metrin nousu. Tossa heti alkuun, mikä me vedettiin pari kertaa se nousu tämän kisan aikana. Se on ihan hyvä meistä treenaa olisi niin vuorille, vuoria varten. Pitää katsoa sitten, kun ensi kerralla lähtee taas johonkin vuorikisaan, niin tullaan ehkä tänne vetää joku treenileiri. Voittaa. Kiitos. Näytti ainakin sen. Kiitos. Täällä on sun pokaali vielä. Joo. Se on päivittäinen. No onneksi otettiin tää. No niin, takas himassa. Vedin
5 banaania tuossa ajomatkan aikana. Tuossa on mun voittopokali. Alkaa olla kunnon nälkä jo, niin ne tekee pikku palautuspirtelö tuohon himoon. Tässä mun palautuspirtelöainekset. Banaaneja 5 kappaletta, 3 omenaa, tiiliskivi taatelipaketti, kaurahiutaleita, ehkä joku pari desiä, aurinkokasiemeniä, pellavansiemeniä, cashewpähkinöitä, parapähkinöitä, sitten vähän kookosmannaa. Tulee hyvä. Pari litraa tänne kuin sitä soossia. Lusikoitava. Nam. Tässä mulla on kevyt pikku iltapala. Linssejä, aurinkosiemeniä, lehtikaalia, vähän parsakaalia. Sitten tämmöstä hot chili soossia, siratsa soossia. Tää on aika tyyliä kamaa, niin pikku tujaus riittää. Kevyt pikku iltakäppäily vielä polulla. Vähän musiikkia kuunnelle. Rauhoittava ennen nukkumaanmenoa. Mulla on muuten jäänyt ruskatusraita otsassa. Oi voi. Mutta mä päätän tän videon tähän. Kiitos kattomisesta. Muista antaa peukku, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla.